Belgia pelaa. Bosnia-Herzegovina, Kypros, Viro, Gibraltar ja Kreikka. Belgialle kyllä ainakin, jos paperilla katsoo. Melko lailla helppo tie kohti MM-kisoja. Roberto Martinezin nyt luotsaamalle punaisten paholaisten ryhmälle. Espanjahan tulevissa MM-karsinoissa pelaa lohko G:ssä. Albania, Makedonia, Israel, Italia, Liechtenstein ja muut tuon lohkon joukkueet. Carvajal haastaa Jordan Saa. Espanja tosiaan aloittaa MM-karsinta-urakkaansa päivää aiemmin kuin Belgia, mutta kävely siellä nyt odotettavasti todennäköisesti kotiottelu Leonissa pelattavana. Ja Liechtenstein tulee MM-karsinta-avauksessa vastaan, joten Lopetegille mukava suupala siihen karsintaan. Lopetegi nimenomaan sanoi, että loistavista yksilöistä pitää saada joukkue kasattua, joka yhdessä Belgian yhteisen tavoitteen eteen paiskii hommia. Mark Wilmotsin aikakaudella ehkä vähän sekainen kuva tuli Belgian pelisysteemistä, mitä Wilmots halusi Belgian pelaajilta. Vitolo. Ja hyökkäys stoppaa siihen, mutta pahemmalta vastaiskulta Espanjalta vältytään. Koke. Ramos. Piqué. Edelleen Piqué katselee. Puoleen kenttään antaa Belgia Espanjan nostaa peliä, mutta sitten hieman aktiivisempaa prässiä. Nyt jo hyökkäys kolmannekselle lähes pääsee Espanja, mutta Alba pyöräyttää alaspäin. Busquets, Koke. Syöttö pystyy molemmissa laidoissa Sevillassa. Niin oikealla, jossa hän tänään pelaa, ja vasemmalla laidalla David Silva kuitenkin tänään. Numerolla 21 Espanjan vasemmalla laidalla David Silvallakin ominaisuudet tuolla oikealla laidalla pelaamiseen kuitenkin löytyvät. Lopetegi on kuitenkin ryhmitellyt pelaajat tänään haluamallaan tavalla. Carvajal. Vitolo. Sieltä on hieman heikko. Alballa ei kuitenkaan ongelmia ole kuolettaa tätä passia. Koke. Todella laidalla on Koke pelannut. Siellä Vermaelen eikä tylsistyneen oloisena toista katsoo, ja varmasti tylsänä onkin, kun punainen Espanja ottaa jälleen pallon. Hyvin liikkuu, kuula sinne David Silvalle, Diego Costa on jo boksin sisällä, mitä keksii Chelsea kun Stade Roi Boudouala. Aalto kiertää. Torstailassa lämmikettä, tulisiko tästä maalineen myötä myös juhlana, että varsinkin Espanjan faniosastolle. Diego Costa kokee, yrittää luupata rakenteita. Muokattiin uuteen uskoon. Juniorityötä parannettiin. Hazardin, Lukakun, Nainggolanin, De Bruynen kaltaisia helmiä alkoi putkattelemaan, niin sen jälkeen alatte odottamaan, koska punaiset paholaiset nappaisivat arvokisa voiton mahdollisesti. Erinomainen liike Vitololta pystyyn, hän kiertää Courtois, kääntää takaviistoon Costa, pudottaa David Silvalle! Erinomainen
tuo syöttö Carvajalilta Vitololle, joka tekee oikea ajoitetun juoksun. Costa tulee tuohon väliin. Pudottaa kuitenkin David Silva. Vitolo jälleen hyvä repivä juoksu poikki kenttänään. Pallohan jalkaan keskityy. Se on loistava, aivan mahtava. Lähtemään yrittämään Diego. Että tuo laukaus epäonnistuu. Kyllähän siinä aineksia oli vaikka millaiseen highlight-maaliin, mutta Diego Alcantara päätöstään lähteä Saksan maille. Vastuutaan kuitenkin mukavasti. Etelän tähdessäkin tullut. Erinomaisesti kokee, liikkuu taskuun vapaaksi David Silva. Meunier joutuu nyt painimaan Jordi Albanaa. Espanja on nostanut prässiä huomattavasti aggressiivisemmaksi. Ja Belgialla pienoisia ongelmia pelin avaamisen kanssa. On kyllä maksanut oppirahoja, vaikka on jo miesten pelejä tahkonnut Origillekin tänään jo 22. maaottelu. 3 maaliakin on näissä onnistuttu tekemään, mutta aika köykäinen toista sulkasyrjillä ympäri kokee, ei lähde kuitenkaan etenemään. Ja Espanja ottaa tällä kertaa ensimmäisen vaihtoehdon. Palloralli alkaa, Busquets. Ramos, Diego. Nyt lähtee sitten Carvajal ja tässä erinomaisesti houkuttelee hieman Espanja. Hallitsee tällä hetkellä palloa ja Lopetegui varmasti seuraa ihan mielissään omien tekemistä. Ramos. Piqué. Piqué nosto ja tulee Carvajalille. Carvajal oittaa oma vastaan. Carvajal pystyy. Kumppaavaa liikettä puolin toisin. Kumpi tahansa pystyy menemään puolustuksen selusta ja siinä on ongelma nyt De Bruynelta, aivan hirvittävä syöttö. Näin Diego pääsee etenemään, pelaa Diego Costalle, sai Silvaa mukaan. Enemmän pitkiä syöttöjä, ei pelkkää tikin takaa. Noidenkin kanssa Belgialla on pieniä vaikeuksia ollut nyt jatkuvasti, kaksikamppailut menevät punapaidoille. Diego, ai kun herkuttelee oikein vasemmalla laidalla, olisi Jordi Alba aivan vapaana. Alba edelleen kyttää, näkeekö David Silva tämän? Pyöräyttää kuitenkin toppareiden kautta Piqué. Ramosille. Kokee. Nyt pääsee Belgia ryhmittäytymään puolustukseen, mutta viime minuuttien aikana siitäkään ei ole ollut Espanjan hyökkäyspelille minkään näköistä estettä. Carvajal. Diego. Laidalla ja jälleen helppoa yksinkertaista tekemistä. David Silva, Alba aivan vapaana toisella laidalla. Nyt herkuttelee kuitenkin. Pallo putoaa hanskoista. Simon Mignolet, Belgian toinen maalivahti penkillä. Onhan siellä myös mahdollisen debyytin tekevää Mats Sels yllätysvalintan Nykasesta. Roberto Martinezista maajoukkueen rinkiin yhtenä maalivahti, mutta Mignolet oli myös tauolla. Ainakin sellaisella elekielellä, että voisi tänään kentälle päästä. Toistaiseksi Courtois jatkaa maalilla. Lukaku vastaa Vitolle, tuttu taistelupari. Vitolo haastaa ja niin helpostu. Jordan Lukakua kehaisin ottelun alussa. Näytti, että se fyysinen dominanssi jatkuisi, mutta tässä